Lapin ja Pelon Myyrynmäki ja Mika Siljan. Mahdollisimman itse sun jos tuli, no. Että se on lehti? No niitä ei. Niitä ei. Ei toistaa. Sonni ja Vasi. Joo. No mistä siellä on kohdastaan saa liikkeä? Tuo salamme tehtä sieltä. Joo. 10 minuutin päälle. Sä ostin teittiin sukupolven vaihdossa ja silloin oli lypsukari ja sitä ei nyt kyllä kalastakin, mutta kun kalastus ja sitten metsäpuolta on ostanut lisseä tuota maita, niin metsämaita niin aivan nyt tolopäisun tänne. Sitten nyt investoja niin paljon tähän. Paljon, mutta mitä se sitten on, kun oikein kova myrsky? On, on, on. Tämä ei ole mikään.